Siellä olisi kyllä komeen näköisiä jäämuodostelmia. Kai se on pakko vähän rämpi. Ei siinä muu auta. Käydään vilkasen. Siinä on. En tiedä oliko mikään maailman paras idea käydä kiipeilemässä. Tulipahan kiipeiltä. En suosittele kenellekään toiselle kokeilee. Vaikkei ollutkaan mikään Stallonen cliffhangeri. Hello ystävät. Nelosjaksosta näköjään tulikin sit pituudelta sellainen monsteri, että päätin sitten jakaa suosiolla 2 osaan. Jatkossakin olisi ajatuksena pitää toi tunti sellaisena rajana, että sen jälkeen aletaan osittaa. Joka tapauksessa tervetuloa taas mukaan ja jatketaan polun päältä. Näin. Sitten on kierretty Pistoräskin kierros ympäri. Ja jatketaan Pakutsääriin. Tosiaankin hyvinhän toi toimi. Tai ennen liikkeelle lähtöä kiehautti vedet tonne termariin ja siitä sitten kuivaruokapussiin. Sai lämpöisen ruuan tuolla Fisktraskissä ja tosi nyt nämä kelit, jos näin lämpöisenä jatkaa, niin tää voisi melkein jo keitintä alkaa pitää matkassa. En nyt jaksanut käydä hakemassa erikseen talvikaasua tuohon kaasukeittimeen. Kuitenkaan niin montaa kertaa tässä niin ei sille ole käyttöä. Ei olisi ollut. Ja viime kerrallahan se olisi jäänyt ihan kokonaan käyttämättä, kun
Siellä semmonen puhuri kävisi ja högperkäti päällä. Siinä oli eväänä siitusammeti, chicken tikka masala. No, en tiedä. Saattaa mennä yläkanttiin. Arvosana jos antaa 3/5. Ei ollut oma suun mukainen ainakaan. Itse tein kunnon voikkarit tossa aamusta vielä matkaa ja isän tekemä mehuhan oli kyllä huikea. Kyytipoika taas. Musta herukkamehu. Hyvin lähti jano. Meni ruoka alas ja tuli lisää virtaa. Siellä olisi kyllä komeen näköisiä jäämuodostelmia. Kai se on pakko vähän rämpi. Ei siinä muu auta. Käydään vilkaisen. Melkoiset patsaat on syntynyt. Siinä sitä tulee lisää. Komeeta on, mutta kyllä täytyy kieli keskellä suuta mennä. Eikä hassusta. Siinä on. Kattokaas tätä koko. On kyllä makeen näköinen. Oli komeita jäitä. En tiedä oliko mikään maailman paras idea käydä kiipeilemässä. Tulipahan kiipeiltä. En kyllä suosittele kenellekään. En suosittele kenellekään toiselle kokeilee. Vaikka ei ollutkaan mikään Stallonen cliffhangeri. No niin, sitten ollaan Vakuntsärin rengasreitillä. Kierretään tää toinen puoli.
Niin oli tarkoituskin. Taas noin siniset lätkät ja puusto on pikkasen erilaista. Täytyy kyllä sanoa, että nuo siniset lätkät toimii niin kauan, että ne lyödään kuusen kylkeen. Oranssi on ollut tähän mennessä ihan joka paikasta, niin kuin huomaa todella hyvin. Mutta noita sinisiäkin on niin paljon, että no siinä on ihan kuusi. Mutta noita sinisiäkin niin tiuhaan, että ei pääse eksyä. Ja varsinkin talviaikaan, kun täällä on näin hyvin tamppaantunut tää. Niin olette varmaan jo huomannut joka paikassa. Mutta oma mielipide on, että ehdottomasti nastat alle, jos lähdette tänne kävelemään. Varsinkin nyt kun toi jää alkaa lisääntyä vaan. Nousumetriä ei nyt tule ihan tarkkaan mitattua. Olisinko 3 kilometriä tehnyt matkaa ennen kuin muisti laittaa seurannan päälle, mutta se on välillä semmoista meikäläisellä. Otetaan ne hetken aikaa, niin ne alkaa menee rutiiniksi, niin sen myötä ne alkaa sitten automatisoitua kanssa. Hetken aikaa hiljaa, niin tulee vähemmän tekstitettävää. No, siinäkin on ihan nätissä paikkaa. Ja sitten löytyi taas uusi kalkkiruukki. Sinne vaan. Jatketaan.
Ja kylttien väri taas vaihtuu. Tää onkin lyhyt siirtymä. Aamulla liikkeelle lähtiessähän ainoa ajatus tavoitteesta, tai tavoite ja tavoite, mutta ainoa ajatus päivän kestosta oli, että jos taas valosan aikaa ehtis kotiin. Katsotaan miten käy. Tää on tämmöstä. Kaikkein mieluiten menee ilman mitään aikatauluja, niin se oli taas tänäänkin. Tarkoitus oli lähteä katsoa, että mitä löytyy, mihin pääsee. Ja näköjään pääsee ja löytyy. Menkääpä tästä. Ha ha ha. Eikä ollut edes sokeria ruuassa. Jokseenkin helppo kuvitella. Siellä neiti, jos kotosalla kattoo, niin vielä kämmentä ottaa. Terveisiä vaan sinne. Tässä pyöriä on mennyt. Aha. Siitä menee patikkapolku. Ja onhan täällä näköjään taukopaikkaakin. Toki ei ole näyttäisi, ei ole hirveän kovalla käytöllä ollut talviaika. Niin, aamusta kuitenkin aamukahvia hörppiessä siinä kattelin vähän enemmän maanmittauslaitoksen sivulta noita karttatietoja, että en nyt kuitenkaan ihan huunona lähtisi tänne hortoilemaan. Oli kieltämättä pikkasen levoton yö. Hyvä, että malttoi nukkua, kun oottelin, että pääsee taas tänään tallaamaan. Ja eihän mä ollut mitään tarkkoja päätöksiäkään edes tehnyt. Vähän tuli aprikoitua tuossa viikolla, että minkälaiseen reitille lähtee. No. Tästähän nyt tuli tällainen kevyemmä puolen. Ja näköjään suukin alkoi käymään sit saman tien kun sai ruokaa.
Mutta se nyt ei ole mikään uusi juttu. Siellä kuuluu, kun vesi solisee ja lumen alla. Elikkä siitä ne sulaa vaan. Olen täältä lähtenyt tosi paljon lunta, niin sitten viime kerran. Täällä varjoisemmissa paikoissa vielä sitä löytyy kyllä ihan hyvin. Eiköhän se ole sillä lailla, että joo, siinähän toi opaste näkyy Kalkin polttajan polulle. Me suunnataan. Siinähän sitä olisi polkua, minkä kautta pääset tonne Nyypykkätille tai Nyypykkätin tielle. Eiköhän tässä valoa vielä riitä. En ole kelloa kattonut, mutta
Ainakin nyt sen aikaa, että pääsee taas kalkkiuunin tielle. Joo, olihan hauska yhteensattuma. Tuonne tuleepa siinä tutun näköinen partamies vastaan. Kohdalla vasta tunnisti. Olihan se fillaripäiväkirjan Jaska. Mukava heppu. Vaimonsa kanssa olivat täällä pyörähtämässä. Semmosta. Välillä nämä polut yllättää. No niin. Nyt aletaan olla aika liki. Se alkaa tuo aurinko aika alhaalla ole, että melkeinpä voisi vilkaista kelloa vielä. Joo, ei tässä vielä mitään hätää. No täällä on jäätä. On vettä. Kauan sitä saikin tarpoa ennen kuin se ensimmäinen paikka tuli vastaan. Ja sekin oli tosi tää. Tosta tietysti pääsi vähän lyhkäisempääkin reittiä. On tässä vielä kotiinkin tallettavaa. Katsotaan. Maastokartasta katoin. Pitäisi mennä myöskin yksi toinen polku tosta. Ei tarvitse käydä siellä högperkeltiin taas. Joo. Mennään Uunimäen tielle tosta. Tässä on joku pieni polku. Katsotaan löytyykö. Eipä kai siinä. Tässä on nyt kohta polku. Käydään vilkaiseen Sipoon kanjoni, kun ei viimeksi käyty. Hetken matkaa mennään tässä tiellä. Ei lähdetty Högperkeltille kiertämään vaan, niin tätä on tämmönen oikopolku.
käydään vilkaisee Sipoon kanjoni. Se jää viimeksi katsomatta ja siitä onkin sitten hyvä suuntaa kotiin. Mutta eipä siinä. Jatketaan. Noniin. Sitten ollaan Sotungin kalkkilouhoksella. Tämmöstä rakennelmaa. Mutta se mitä tultiin tänne katsomaan, niin on toi Sipoon kanjoni. Ei ihan niinku grand, mutta kanjoni kuitenkin. Ja on tää ihan nätin näköinen paikka. Tossa kesäaikaa. No, täälläkin näitä jäämuodostelmia. Mutta tämmöstä tällä kertaa. Tämmösiä höpinöitä, tämmöstä retkentekoa. Kiitos kun jaksoit katsella tänne asti. Ja jos nää tämmöset mun näköiset reissut ja retket kiinnostaa, niin pistä ihmeen Saariretket kanava tilaukseen YouTubelta. Ei siinä. Ensi kertaa. Se on morjens. Omaksi ja kaikkien muidenkin yllätykseksi tällä kertaa ei tullut uunoiltua mitään ainakaan hirveästi, tai en ainakaan muista. Mutta sehän selvii editointipöydällä sitten taas, että ei mitään. Kai nyt jotain pitää saada. Ehkä. Vai ei? Ei. Tässä on hevosia. Kivellä vanha jäljestäjä. Ei ollut isompi koira mennä. Riittävän jännä. Jaha. Tässä on kalkkiruukin laulu. Me ei olla menossa tänne.
Me ollaan menossa takaisinpäin. Niinhän mä sanoin just. Kuinka paljon tästä tuli käveltyä ohitte jo. Vaihteeksi. Ihan ajatuksissa.